tervetuloa mukaan tähän vlogiin 6.4. Katsotaan mitä kaikkea tänään sitten tehtiin. Oli hyvissä ajoin buukannut liput Saint-Chapeliin ja siellähän vierailtiin sitten tänään. Saint-Chapel on keskiaikainen kappeli, jossa on aikoinaan säilytetty pyhän jäännöstä Jeesuksen piikki kruunua. Lasimaalauksiin on kuvattu Raamatun kertomuksia. No, kun huomasin, että siitä löytyi myöskin toinen mielenkiintoinen kohde, niin päätin mennä tutustumaan Ranskan vallankumouksen vankityrmiin. Samassa tilassa on myös keskiaikaisten Ranskan kuninkaiden käyttämiä huoneita. Vallankumousaikana tässä parturissa meni henki. Hiukset leikattiin ennen giljotiinille menoa. Tässä huoneistossa pidettiin vankina kuningatar Marie Antoinettia. Asiasta muistuttaa muistolaatta ja muutama ilmeisesti kuningattaren käyttämä tavara. Mainittakoon myös, että vesi oli niin korkealla, ettei laivoja kulkenut joessa. Ja Pariisin olympialaiset lähestyvät. Takaisin tullut matkalla tänne Malavaleen. Ehdi junassa vähän ihmetellä tekoälyuutisia, eli esimerkiksi Facebook ryhtyy tägämään kontenttia, joka on tuotettu tekoälyllä, että kuluttajat tietää sen. No, sitten ihmettelin myöskin sitä, että missä on Emil Ruusuvuori Monte Carlon ATP-tennisturnauksen kaaviosta. Ei tietoa. Ari Heljevaara on finaalissa, mutta ei ole sitten päässyt tuohon isompaan ATP-turnaukseen vielä mukaan. Ja on tietysti hyvä, että jokaisessa päivässä on ripaus seikkailua. Jos tässä vaiheessa nyt alkaa vähän nukuttaa, niin sen yksikästi johtuu siitä, että olemme prinsessa Ruususen linnassa. Oli ihan mukava päivä siinäkin mielessä, että lämpötila näytti yli 20 astetta koko päivän. Kesäinen tunnelma. Kiitos, että katsoit tämän vlogin. Nähdään taas seuraavassa videossa. Moi!